menneeseen liittyviä käsienviivoja. Elämänviivan alku, mikä on tuolla peukalon juuren ja etusormen välissä, kertoo lapsuuden ajan terveydestä ja elinvoimasta. Jos se viiva on hyvin vahva ja selkeä, niin se kertoo turvallisesta elinympäristöstä ja vakaista oloista lapsena. Jos se on taas vähän tuonne hauras ja katkonainen, liittyy elämän alkuun epävakautta ja aikoja, jolloin on joutunut ottaa vastuuta vähän liikaakin ja stressiä. Ja samoin katso sun sydänviivan alkua. Jos on tämmöinen haarautuva, niin kiintymyssuhde elämän alkutaipaleilla on ollut jollain lailla poikkeava. Jos se on taas tommonen suora ja selkeästi näkyvä, niin oot tullut kuulluksi ja viettänyt vakaampaa lapsuutta. Jos päänviivan ja elämänviivan väli on tosi laaja, niin se kertoo sellaisesta, että oot joutunut olemaan itsenäisempi lapsena kuin olisi pitänyt. Jos taas päänviiva ja elämänviiva menee jokin aikaa tuolla lailla yhdessä, niin se tarkoittaa sitä, että oot tarvinnut paljon turvaa ja itsenäisiä päätöksiä on ollut vaikeampi tehdä ja se voi näkyä nykyäänkin sun elämässä.